Moi. Vielä vähän jälkisanoja tähän Haavisto-saagaan. Vihreät on välittänyt semmoista vaihtoehtoista totuutta, että Haavisto sai moitteet siitä, kun hän auttoi niitä Al-Holin suomalaislapsia. Tästä ei ollut kyse, siis ei. Päinvastoin. Haavisto sai perustuslakivaliokunnan moitteet siitä, että hän toimi lainvastaisesti, kun hän yritti siirtää Al-Holin asiaa hoitaneen virkamiehen toisiin tehtäviin sen jälkeen. Siis sen jälkeen, kun virkamieheltä oli otettu jo Al-Hol-asiat pois. Sitten tämä vihreiden avoimuus ja läpinäkyvyys vaativat sitä muilta, eivät tietystikään itseltään. Nimittäin, miksei Outi Alanko-Kahiluoto julkista sitä, keille se hänen mailinsa meni, jolla hän voisi osoittaa vääräksi väitteen, että hän yritti koota vain hallitusrintaman edustajat oman näkemyksensä taakse. Ja Jenni Pitko, ryhmäpuheenjohtaja, selittelee, pyytelee anteeksi. Miksei Jenni Pitko julkista niitä WhatsApp-viestejä? Silloin jokainen voisi nähdä, onko kyse väärinkäsityksistä vai oliko siinä juuri se sisältö, mistä sitä epäillään. Miksi Jenni Pitko ei sitä julkista? Tästä on nyt kysymys. No sitten on tämä Suomen Keskusta. Ensin äänestää salissa luottamusta Pekka Haavistolle ja suunnilleen samaan aikaan ne antaa julkilausuman ja lausuntoja siitä, että ne ei luota Pekka Haavistoon. Se on kuulemma pääministeri Marinin päätös, että jatkaako hän. Ja kuulemma vielä vihreät on tehnyt siitä hallituskysymyksen, vaikka vihreät sanoo muun muassa edustaja Pitko A-studiossa, että ne ei ole tehnyt siitä hallituskysymystä. Kepu on tämän hallituksen kanssa vähän niin kuin, että emme ole puolesta, emme ole vastaan, vaan pikemminkin päinvastoin. Niiden dilemma on tietysti se, että yhtäältä ne haluaa olla tämän Marinin vasemmistohallituksen tukipuolueena, ja toisaalta niillä on hirveän vaikeaa omalle kentälleen kertoa, että minkä takia ne tätä hallitusta tukee ja on siinä mukana. Mä sanoisin, kun Kepu nyt tässä kiemurtelee, että se on niin kuin lammas lampaan vaatteissa. Moi. Ai niin, vielä yksi asia. Kun kokoomus haluaa työllisyyden edistämiseksi kehittää sosiaaliturvaa, niin hallituspuolueet sanoo, että ei se auta työllisyyden parantamiseksi. Mutta kun hallitus itse poistaa eläkeputken, eli kehittää sosiaaliturvaa, niin se on järkevä toimenpide työllisyyden edistämiseksi. Moi!